kun papu oli pieni, kun ne juoksi. Niin siis, niin. Samalla tavalla. Se vähän yrittää käppää pukkeen jalkoihin. Sofia ei varmaan... Papu on kyllä nyt siellä, että hei mikä juttu tää nyt on. Se ärähtää ihan hyvä. Niin sen takia mä ajattelin, että jos pitää irti, että ne... Mä en usko, että papu mitenkään kova. Ei, se on tosi näköistä. Ei se muuta näyttää, lähettää sulla omille teille. Joo, mut onneksi Ari on tuolla, mitä voi juhlia. Ei, se papu ei lähetä. Ja on aika muuten tossa. Ei se yhtään ole illalla tässä, niin papu ei se lähetä. Ei. Se on niin kiltti tuttu. Minä kaatuin. Kierretään yhdessä. Onko Sofia, sulla vähän liian vähän vaatteita? Pitäisikö takki laittaa? Sulla otti papun jalka. Laita takki päälle. Ja papukin kieri. Kato! Tajuukohan papu? Joo, kyllä. Joo. Se leikitään nyt sitten. Joo. Hyvä tyttö, Papu. Hei Papu, sun menee hyvin. Voi. Eikä se ärsyyntyy, kun se niin, että lähtee. Se on ihan hyvä, kun se sanois. Niin. Joo. Joo. Toki älä mene siihen eteen nyt velillä. Vai oikein kierrähtää. Papukin, tai ihan kuin toi Sulokin olisi niinku hiffannut, että kiertää tälleen. Joo. No niin, et purise. Näytä.